Jumalamme, sinä olet herättänyt kuolleista, Herramme Jeesuksen, hyvän paimenemme. Lahjoita meille pyhä henkesi, että seuraamme hänen kutsuvaa ääntään. Opeta meitä hänen esikuvansa mukaan pitämään huolta toinen toisestamme. Anna kaikkien kuulla hänen äänensä, jotta olisi yksi lauma ja yksi paimen. Kuule meitä, poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Amen. Psalmi 23, tuttu paimen psalmi, oli viime pyhänä pyhän psalmina ja tämä kuuluu seuraavasti. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Hän vie minut vihreille niityille. Hän johtaa minut vetten ääreen, siellä saan levätä. Hän virvoittaa minun sieluni. Hän ohjaa minua oikeaa tietä, nimensä kunnian tähden. Vaikka minä kulkisin pimeässä laaksossa, en pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani. Sinä suojelet minua kädelläsi, johdatat paimen sauvallasi. Sinä katat minulle pöydän vihollisteni silmien eteen. Sinä voitelet pääni tuoksuvalla öljyllä, ja minun maljani on ylitse vuotavainen. Sinun hyvyytesi ja rakkautesi ympäröi minut kaikkina elämäni päivinä, ja minä saan asua Herran huoneessa päiviäni loppuun asti. Kun he olivat einehtineet, sanoi Jeesus Simon Pietarille, Simon, Johanneksen poika, rakastatko sinä minua enemmän kuin nämä? Hän vastasi hänelle, rakastan Herra, sinä tiedät, että olet minulle rakas. Hän sanoi hänelle, ruoki minun karitsoitani. Hän sanoi hänelle taas toistamiseen, Simon Johanneksen poika, rakastatko minua? Hän vastasi hänelle, rakastan Herra, sinä tiedät, että olet minulle rakas. Hän sanoi hänelle, kaitse minun lampaitani. Hän sanoi hänelle kolmannen kerran, Simon Johanneksen poika, olenko minä sinulle rakas? Pietari tuli murheelliseksi siitä, että hän kolmannen kerran sanoi hänelle, olenko minä sinulle rakas? Ja vastasi hänelle, Herra, sinä tiedät kaikki. Sinä tiedät, että olet minulle rakas. Jeesus sanoi hänelle, ruoki minun lampaitani. Totisesti, totisesti minä sanon sinulle, kun olit nuori, niin sinä vyötit itsesi ja kuulit, minne tahdoit. Mutta kun vanhenet, niin sinä ojennat kätesi ja sinut vyöttää toinen ja vie sinut, minne et tahdo. Mutta sen hän sanoi antaakseen tietää, minkä kaltaisella kuolemalla Pietari oli kirkastava Jumalaa. Ja tämän sanottuaan hän lausui hänelle, seuraa minua. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Kun Herra on paimen, olemmeko me lampaita? En halua olla lammas, en lammas maiden. En halua olla yksinkertainen tai säikkyen totteleva eläin. Ihminen ei ole lammas, eikä meidän paimenemme odota meiltä lammasmaisuutta. Hän tietää ja hän haluaa, että meillä on oma tahto. Sellaiseksi hän on meidät luonut. Meillä on valta valita, valta päättää omasta elämästämme. Valta tehdä hyvää ja pahaa. Mutta silti Herra on meidän paimenemme. Paimennettavana oleminen on vaikea asia. Vähän samalla tavoin, kun ajatus Jumalan pelkäämisestä ei tunnu meistä helpolta. Haluamme kyllä rakastaa Jumalaa, mutta pelätä. Ei. Sitä me emme halua. Mitä paimenemme meiltä odottaa? Mitä on Jumalan pelko, paimennettavana oleminen?
Ilman paimenta ei olisi mitään. Paimenen tähden on kaikki. Kristittynä eläminen, Jeesuksen ristin seuraaminen, on Jumalan todesta ottamista. On Jumalan kunnioittamista ja hänen teoistaan kiittämistä. Kristittynä eläminen on Jumalan voiman hyväksymistä ja hänen äänensä etsimistä. Paimen kestää valituksemme. Hän pystyy myös kuulemaan huutomme hänelle. Hän kantaa itkumme ja kyyneleemme, ahdistuksemme, silloin kun emme ymmärrä hänen tahtoaan elämässämme. Silloin kun polkumme ja reittimme ovatkin erilaiset kuin kuvittelimme. Kun meitä johdatetaankin sellaiselle tielle, jolle emme halua. Kun paimenen suunnitelma on meille avoin. Silloinkin meillä ei ole muuta mahdollisuutta kuin luottaa Jumalaamme paimeneemme. Valittamisen oikeus meillä on. Niin kuin Jobilla kerran, mekin saamme huutaa paimenelle. Minä huudan sinua, olet muuttunut julmaksi minua kohtaan. Vastaa minulle. Jobin elämä oli muuttunut hänelle vieraaksi, mutta hän ei kääntynyt Jumalan luota pois, mutta kysyi, huusi ja valitti, piti Jumalasta kiinni, odotti kuulevansa paimenensa äänen. Sitä paimen meiltäkin haluaa. Kristittynä elämisessä ei ole mitään lammasmaista. Pikemminkin paimenemme vaatii meiltä ihan muuta. Hän vaatii meiltä rohkeutta. Kristuksen vaatimus seuraajilleen oli kova. Jättäkää kaikki, seuratkaa minua. Rakastakaa lähimmäisiänne, rakastakaa Jumalaa, seuratkaa minua. Kristuksen vaatimus laumalleen meille jokaiselle on kova. Rakastakaa, rakastakaa, rakastakaa. Koska Jumala on rakastanut meitä niin paljon, tulee meidän rakkautemme näkyä muita kohtaan. Meidän tulee rakastaa lähimmäisiämme. Ei ole muuta mahdollisuutta. Sellaiselle tielle meitä johdatetaan. Ristin perässä kulkijoita, auttamaan, palvelemaan, katsomaan tarkemmin lähimmäisiämme, näkemään ja kuulemaan heidän hätänsä ja tarttumaan toimeen. Kristittynä elämisessä ei ole mitään lammasmaista. Sen tulisi olla rajua, maailmaa muuttavaa, kiihkeää rakkautta. Oikeudenmukaisuuden vaatimista ja heikomman puolustamista. Rakastakaa, sanoo paimen. Paimenemme ei jätä meitä yksin. Hän antaa voiman meille tähän kaikkeen. Hän antaa voiman elämän haasteisiin, kristittynä elämisen kipuiluihin. Rakastamisen mahdottomuuteen, oikean tien etsimiseen. Hän lupaa johdattaa meidät, matkustajat, elämän tien vaeltajat, matkasta joskus väsyneetkin kulkijat. Hän johdattaa meidät levon ääreen, lähteelle, jonka äärellä me virkistymme. Hän auttaa silloin, kun tie on pimeä. Ja elämän valot himmenevät. Hän suojelee ja rohkaisee, kun pelkäämme ja epäilemme. Hän kietoo meidät rakkautensa lämpöön ja siunaa meitä. Tänään paimen kutsuu meitä yhteiselle aterialle
kristityn matka evälle, ehtoolliselle, ja lahjoittaa siinä meille itsensä, koko rakkautensa ja hyvyytensä, siunauksensa. Tämän aterian voimin me jaksamme jatkaa matkaa, kulkea suojeluksen alla kaikilla teillämme, minne paimenemme meitä johtaakin. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Rakkaat kristityt, sisaret ja veljet, Herra meidän Jumalamme asuu korkeudessa ja pyhyydessä, mutta hän on myös lähellä niitä, joilla on särtynyt sydän ja murtunut mieli. Koska olemme tulleet hänen eteensä, tunnustakaamme hänelle syntimme ja syyllisyytemme, näin sanoen. Syvyydestä minä huudan sinua, Herra. Herra, kuule minun ääneni. Tarkatkoot sinun korvasi rukoustani. Jos sinä, Herra, pidät mielessäsi synnit, Herra, kuka silloin kestää? Mutta sinun on armo. Sinä annat anteeksi, että me eläisimme sinun pelossasi. Sen tähden, Jumala, ole minulle armollinen hyvyydessäsi. Pese minut puhtaaksi rikoksestani ja anna lankeemukseni anteeksi. Sinua vastaan olen rikkonut. Olen tehnyt vastoin sinun tahtoasi. Käännä katseesi pois synneistäni ja pyyhi minusta kaikki pahat tekoni. Jumala, luo minuun puhdas sydän ja uudista minut. Anna vahva henki. Näin sanoo Herra. Älä pelkää, minä olen lunastanut sinut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut. Sinä olet minun. Vaikka vuoret järkkyisivät ja kukkulat horjuisivat, minun rakkauteni sinuun ei järky, eikä minun rauhanliittoni horju. Aamen. Tunnustamme nyt yhteen ääneen yhteisen kristillisen uskon. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan. Ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Aamen.